No niin, Jana, rekat harkat takana. Minkälainen meininki? Toivottavasti on jo paremmin kuin viime vuodet. Yritys on kova ja auto on vähän parempi. Mitä muutoksia tullut? Alustaan panostettiin vähän enemmän, että tehot pysyy samana. Ja... Kerrotko tarkemmin vähän tekniikasta? Sulla on turbotekniikka tässä, niin paljonko voimaa löytyy? Tässä on 2,5-litrainen Pemarin vakio-moottori, mihin on lisätty Mitsubishi Ahdi ja teho on varmaan 300 hevosvoimaa. Riittää tähän touhuun? Kyllä se tähän riittää, että aina eipä juuri enempää tarvitse. Minkälaiset tavoitteet tälle kaudelle, minkälainen sijoitus sarjassa tyydyttää? Ihan mikä vaan, koitetaan nyt ottaa rauhassa. Alright, kiitoksia. Kiitos. Thank you.
No niin, Muumi. Sieltä tuli sitten voitto heti kauden kärkeen. Miltäs tuntuu? No ihan kivaltahan se tuntuu, varsinkin kun oli laina-auto. Tuttu auto kyllä oli, mutta ei kuitenkaan oma. Oliko veto täydellinen kaikin puolin? No tuntuisi ainakin hyvältä ihan itsestäkin. Ei se varmaan paremmin olisi voinut mennä, kuitenkaan ei päässyt yhtään harjoittelemaan. Ja se oli niin kuin viime syyskuun jälkeen ensimmäinen kerta, kun pääsi ajamaan. Niin siihen nähden tosi hyvä. Ja oma auto valmistuu sitten Botnia-ringillä? Juu, pitäisi ensi viikolla olla kasassa. Katsotaan sitten, toivottavasti se toimii yhtä hienosti kuin toi vanhankin auto. Ja sitten siirrytään Pro-luokkaan jahtaamaan voittoja sen jälkeen. Juu, kyllä näin tehdään. All right, kiitoksia ja onnea vielä. Joo, kiitoksia ja Villelle kiitokset auton lainaamisesta.